Tai niin, että me ollaan ehkä, ehkä siinä voi pitää se sama. Me ollaan sovittu ikään kuin se, että matsi ja... Ei, mutta jos ei se ole matsi, jos toi onkin rikas, joo, niin Tai saa. Sitä ei tarvitse tietää, sulla vaan on rahaa. Tätä on rakkaapua tai näyttelemistä. Päiviteltyä, se vetää. Joku tämmönen. Niin, että sä katot ensin tonne, sit sä katot tonne. Sitten mä katon uudestaan tonne. Sitten sä katot tonne salkkuun, joo. Ollaanko valmiit? Anna pois tieltä. Vetää sit jotenkin niinku ihan sieltä viisasti. Se on siinä, eikö se ole? Se on siinä. No niin. Se on siinä. Kohta mä pääsen suuteleen naista ja purskahtaan tanssiin ja sit kuoleen vielä. Tää on aika action-packed kohtaus. Oi ja! No ei pitäisi olla niinku... Mitä sä haluat enää kuvata? Tää. Mitä sä haluat enää kuvata? Se oli siinä. Se oli viimeinen kuva. Kiitos kaikille!